Hyvät upeat naiset, on nostalginen olo. 9 yhteistä vuotta takana ja vähän toista vuotta olen ollut teistä erossa, jos sanotaan näin. Teema sote-uudistus naisen näkökulmasta on äärettömän tärkeä. Ja aloitan siitä, että eduskunnassa on maakuntalaki käsittelyssä. Ja siihen maakuntalakiin ei sisälly tasa-arvopykälää. Se meidän pitää nyt sitten siellä yhdessä tehdä. Haastan kaikki täällä olevat edustajat ja meidän täytyy eduskunnassa naiset yli puoluerajojen yhdessä miesten kanssa se sinne lisätä, koska silloin kun me saadaan tasa-arvolain pykälä tasa-arvon sukupuolivaikutusten arvioinnista maakuntalakiin, niin se menee läpi sitten maakuntastrategiaan, maakunnan toimintaan, koska siellä ei tänä päivänä ole sen enempää tasa-arvosuunnitelmaa kuin jaettu paikkojakaan tasa-arvon näkökulmasta valitettavasti. Esimerkiksi kuntaliitosten jälkeen naiset ovat olleet koko ajan menettävä osa kuntaliitoksissa. Naisia on jäänyt päätöksentekijöiden paikalta pois enemmän kuin miehiä kuntaliitosten seurauksena. Eli tehdään maakuntalakiin se tasa-arvopykälä ja silloin me varmistetaan, että sukupuolivaikutukset arvioidaan niin maakunnan talousarviossa kuin maakunnan strategiassa ja toiminnassakin. Ja sitten vielä meidän pitää huolehtia vaaleissa naiset, että ollaan ehdokkaana, jotta maakunta päättäjiksi tulee riittävästi naisia. Ei voi tulla, jos naiset ei ole ehdokkaana. Siitähän se lähtee. Ja sen jälkeen sitten luottamushenkilöpaikat pitää jakaa tasa-arvolain vaatimusten mukaisesti. Molempia sukupuolia pitää olla vähintään se 40%. Täällä oli edellinen esitys aivan erinomainen ja siihen on helppo yhtyä. Tämä on ihan totta, mitä täällä kuvattiin, että nyt tätä sotea tehdään juuri näin, että palapeliin runnotaan palasia. Eikä ole aikaa selvittää, mitä siitä runnomisesta saattaa seurata. Ja siitä minä olen kaikkein eniten huolissani. Ja tämä aikataulu, kun tämä on näin valtavan kiireellinen, niin tämä runnominen saattaa johtaa siihen, että meillä on 2019 kaos. Mutta mä nyt todella toivon, että löytyy vielä siitä järkeä, etteihän kaikkia tarvitse 2019 vuoden alusta pistää täytäntöön. Se oli suurta viisautta hakea sinne nyt riittävä määrä siirtymäaikoja, jotta se voitaisiin huolellisemmin ja kokonaisvaltaisemmin toteuttaa. Kun ei mikään kaadu, vaikka 2019 ei kaikki tule kerralla voimaan, koska meillä on toimivat järjestelmät, ei pidä ajaa niitä alas muuta kuin siinä vaiheessa, kun pystytään toteuttamaan. Tämä on mun ehkä se toiseksi tärkein viesti. No sitten tämä uudistushan on valtava, vallan valtava. Ensinnäkin naiset ovat kaikkein eniten työllistettyjä, saaneet työpaikan sote-sektorilla. Nyt kun sitten liitetään yhteen nämä toimijat siellä maakunnassa, niin rakkaat sisaret, tiedättekö mitä siinä käy? Palkkatasa-arvo ei ainakaan toteudu kovin äkkiä. Sanon ihan rehellisesti, että tuolla yhdessä ministeriössä pistettiin 3 tutkimuslaitosta viime vaalikaudella yhteen. Vieläkään siellä ei ole kyetty palkkojen tasa-arvoselvitystä tekemään. Siellä on palkat edelleen selvittämättä ja siitä on nyt aikaa jo yli 3 vuotta. Eli hitaita on nämä julkisen hallinnon kiireet ja sen takia minä pelkään, että nyt kun kootaan sinne maakuntatasolle nämä monet toimijat yhteen, niin siellä ei kyllä palkkatasa-arvosta välttämättä ole tietoa, koska palkat ovat monta kertaa eri tasoiset siellä maakunnan seudulla kuin siellä maakunnan keskuksessa. Juuri siitäkin syystä, että sieltä tullaan pienemmästä toimijoiden piiristä, jolloin palkatkin ovat alhaisempia. Eli henkilöstön asema on tässä se iso kysymys ja palkkatasa-arvo siinä ihan kärjessä. No sitten tietysti työntekijöiden matkat pitenee. Uhka siihen, että kun ne 3 miljardin säästöt tehdään, niin on rehellisesti sanottava, että ei siellä välttämättä kaikille töitä löydy 3-4 vuoden päästä, vaikka nyt alkuun turvataan ja lähdetään liikkeen luovuttamisperiaatteella, mutta rehellisesti on sanottava, että siellä saattaa tulla keskittämisen kautta tilanteita, joissa joudutaan tekemään säästöjä. Eli samasta työstä, sama palkka, saman työnantajan palveluksessa on se yksi suurimpia haasteita siellä maakunnassa, sit kun ne henkilöt, ihmiset on koottu sinne samaan maakuntaan tekemään työtä maakunnan alaisuudessa. Ja kun vielä tiedetään se, että nyt tulee tämä yhtiöittämiskuvio,
Ja silloin ollaankin ei-julkisen palvelun kanssa tekemisissä, ja palkkatietojen julkisuus ei koske yksityistä palveluntuottajaa. Eli me ei pystytä niitä sitten välttämättä vertaamaankaan. Et katsotaan sitten, jos laki sen turvaa, niin hyvä on, jos turvaa. Mutta tämä on se uhka, joka saattaa helposti tulla, ja onhan siellä palvelukentässä sekä yksityisiä että yhtiöitettyjä palveluntuottajia. Siellähän on molempia. No sitten tämä palvelujen käyttäjä, otetaan siitä lopuksi muutama sana. Täällä jo todettiin useammankin kerran, että naiset elävät pidempään, ja sen takia naiset ovat merkittävästi aktiivisempia sote-palvelujen käyttäjiä ja tarvitsijoita myöskin. Ja toisaalta tiedämmehän me miehet, että eihän miehet ole kipeitä. Kyllä se yleensä on me naiset, jotka huolehditaan siihen, että miehet käy jossain säännöllisessä tarkastuksessa tietyin aikavälein, sit kun tietyt ikärajat on täytetty. Ainakin meillä perheessä on niin, että ei mies kyllä yhteenkään lääkärin käytiin olisi lähtenyt ilman, jos mä en olisi siitä huolehtinut, että tilaan ajan ja sanon, että nyt on aika mennä. Näin se vaan tapahtuu. Ja tätä taustaa vasten niin... Palveluja, kun suunnitellaan jatkossa, niin pitää tämäkin ottaa sitten huomioon, keitä ne palvelujen käyttäjät ovat ja minkälaisia palveluja tarvitaan. Tämä on siis valtava uudistus, jota nyt ollaan toteuttamassa. Aika näyttää sitten, siitä joudutaan varmasti korjauksiakin tekemään, mutta vielä uudistan sen, että olisi aika suurta viisautta se, että katsottaisiin reaalisesti, että mihin meillä on mahdollisuus 2019. Ja se, mihin ei riitä voimavarat siellä maakuntatasolla, niin annettaisiin maakunnille pelivaraa useampana vuotena pistää sitä sitten täytäntöön, koska muutoin hosumalla tulee, niin kuin tiedätte, mitä siitä tulee. Mutta kaiken kaikkiaan naisten näkökulmasta valtavasta uudistuksesta on kysymys, eikä välttämättä naiset ole tässä yksin voittajia, vaan on suuri vaara, että ollaan myöskin melkoisia menettäjiä, jos emme nyt etujamme valvo. Ja kiitos siitä palapeliesityksestä, sen parempaa esitystä ei voi olla, se sopii tähän erittäin hyvin. Sitä en tiedä, sopiiko palat paikalleen, mutta sinne nyt on runnottu. Kiitoksia. Alisa Anttila, vaarana on, että olemme menettäjiä, ellei me etujamme valvo. Tässä on päivän motto.